No niin, ja seuraavaksi pärähtäisi huutokauppaa sitten Citicaa. Ja käydään autoa aika vähän ulkoa läpi ja sitten mennään tonne sisälle ihmettelemään, että minkälainen auto on kyseessä. Kuskin puoli ekana tarkkailuun. Käydään se tarkasti sieltä läpi mitä näkyy. Siellä näkyy nyt pikkusen tommosta naarmun tynkää, ihraumaa, hiertymää, miten sen nyt haluaa sanoa. Eli se on johonkin jossain vaiheessa osunut, ei pahasti eikä näytä olevan sisässä tai lommolla, mutta siinä on kuitenkin jäänyt tommoset jäljet sit tonne. Ja kylkilinjaa kun katsoo, niin suoraltahan se näyttää vielä siitä niin, että eipä siellä näytä olevan silleen isompia moitteita. Takapuskuri. Pientä käytön jälkeä, ei pahan näköinen, mutta eihän tää uusi auto olekaan. Pelkäjän paikan puoli. Seuraavaksi. Ja sieltä taas tuttuun hitaaseen tapaan. Jälki tuolla näyttäisi olevan tommonen pieni kivenischeymä. Muuten oikeastaan siistimpi. Ja kylkilinja taas aika suoran näköinen. Etupuskuri. Siellä on vähän sumuvaloa ja ohkolämmittimen pistoketta siellä. Kiveniskeymää tietysti löytyy tästä teestä, mutta ei ole haulikolla ammuttu. Ihan tommosia muutamia pieniä iskeymiä. Konepelti ihan siisti. Tuulilasi on halki. Saako sitä taltioitua tähän kameraa vähän valoa vasten kun katsoo, niin tuossa menee pitkin halkeema tullasissa. Eli se olisi niinku vaihtokuntoinen. Takapenkkiä, no siellä nyt näyttäisi renkaat olevan kyydissä, mutta ihan siisti oloset kun otettiin renkaat pois, niin ei jäänyt siitä kiinni. Takakontti olisi sitten täällä vielä. Sielläkin on pari rengasta kyydissä ja öljykapseleita ja ties mitä. Näin näkyy. Penkit olemassa. Mestarin paikka siinä. Tuttuun tapaan ratti. Sähköpenkit. Sähköikkunat, sähköpeilit löytyy siitä ja penkin lämmitintä ja näin edespäin. Pelkäjän paikka siinä vieressä. Vähän likainen, mutta ei pahemmin. Hyvä, laitetaan rouva käyntiin. Ja se lähti siitä näin nikkästeen käyntiin. Ja moottorin vikavalohan siellä palaa. Edellinen omistaja epäili, että lambda siellä olisi viallinen. Mutta tai lambda-anturi, että se voisi olla siinä syynä. Näin. Siellä löytyy sitten ilmastoinnin säätöjä ja tämmösiä myös. CD-soitinta, radio, auksia löytyy. Keppivaihteinen tietysti. Näin. Sieltä saa vähän vakkariakin säädettyä. Näinhän se olisi. Siitä niin pärähtäisi sitten. Käykää huutamassa tämä uuteen kotiin.